Puerreidi puhkaitte muuje pääles ja tervuudat aanäris Säämi museo siittas. Eli oikein hyvää huomenta minunkin puolestani ja terveisiä Saamelaismuseo Siidasta Inarista. Minulla on ilo olla täällä kertomassa meille erittäin tärkeästä asiasta, kokoelmasiirrosta, jonka saimme viime keväänä Inariin Saamelaismuseo Siidaan Tampereelta, Museokeskus Vapriikilta. Ja haluan kiittää ensinnäkin Siidan puolesta ja koko saamelaisyhteisön puolesta Tako-yhteistyötä ja erityisesti Museokeskus Vapriikkia. Ja tämä oheinen kuva kertoo varmastikin siitä ilosta ja kiinnostuksesta, jota tämä kokoelmasiirto herätti yhteisössä tuolla Inarissa, mutta myöskin koko Suomen laajuisesti. No, tämän kokoelmasiirron taustallahan on tämä Tako, kansallinen tallennustyönjako. Ja tämän tallennustyönjaon mukaisesti ja myöskin erikoismuseona me tallennamme saamelaisten aineellista ja aineetonta kulttuuriperintöä. No, Museokeskus Vapriikilla oli noin 30 esineen saamelaiskokoelma, jonka taiteilija Gabriel Enberg oli kerännyt Inarista tällaisella maalausmatkallaan 1905. Todellakin Inarin alueelta olivat nämä esineet peräisin. Ja hän oli sitten myöhemmin Hämeen museoiden johtaja, jota kautta nämä esineet päätyivät sitten tuonne Tampereen Hämeen museon kokoelmiin. Tässä saamelaiskokoelmassa, saamelaisesinekokoelmassa on tekstiilejä, kovia esineitä ja sitten mikä meille oli tämmöinen erikoisuus ja tärkeä symbolinen esine oli tämä sarvilakki, joka tuli myöskin tämän kokoelman mukana. Sarvilakkihan on tämmöinen jo pois käytössä jäänyt esine ja meillä ei todellakaan ole ollut aikaisemmin tällaista esinettä kokoelmissa ja ne muutenkin ovat hyvin harvinaisia, joten se, että saimme sen kokoelmiin, oli tosi hieno ja mahtava juttu. No, nämä neuvottelut Vapriikin kanssa tästä kokoelmasiirrosta alkoivat viime tammikuussa, oikeastaan tällä Tako-seminaarissa. Ja siitä näiden neuvottelujen aloittamisesta haluankin kiittää Teemu Aholaa ja kollegaani Marjo-Riitta Rantamäkeä Siidasta, jotka aloittivat tämän neuvottelun sitten meidän museoiden välillä. Tämä kokoelma luovutettiin Siidalle Tampereella Vapriikissa viime vapuntienoilla. Ja me pidimme tämmöisen lehdistötilaisuuden, jossa tämä kokoelma sitten esiteltiin medialle. Siellä oli tilaisuudessa muutamia esineitä esillä ja media oli hyvin kiinnostunut. Ja tämä todellakin sai niin kuin suuren medianäkyvyyden tämä kokoelmasiirto. Niin tästä uutisoitiin paikallisesti tuolla saamelaisalueella, mutta sitten myöskin valtakunnallisesti ja ihan kansainvälisestikin, jos ajatellaan, että pohjoismaiset saamelaismediat oli kyllä tästä hyvin kiinnostuneita ja se sai paljon näkyvyyttä. Ja tähän otin muutamia otsikoita, joita lehdissä oli sitten tämän kokoelmasiirron tiimoilta. Että ihan Helsingin Sanomia myöten saimme julkisuutta ja näkyvyyttä tämän asian kautta. Ja siinä on myös kuva tuosta lehdistötilaisuudesta, jossa tosiaan oli nämä 3 esinettä esillä. No, sitten tosiaan olimme ajaneet tuolta Inarista Tampereelle hakemaan näitä esineitä ja palasimme tämän saman matkan, eli yli 1000 kilometriä myöhemmin pääsimme vapuksi kotiin näiden esineiden kanssa. Ja meillähän oli tämmöinen Facebook-kampanja oikeastaan tästä kokoelmasiirrosta, eli koko ajan päivitimme Facebookiin, mitä tällä matkalla tapahtuu, ja yhteisö seurasi mielenkiinnolla, että missä me kuljemme ja mitä tapahtuu. Sitten 13.5. pidimme tuolla Siidassa esittelimme tämän kokoelman yhteisölle. Ja tämä tilaisuus alkoi sillä, että Oulun yliopiston kielikasinstituutin tohtorikoulutettava Eeva-Kristiina Harlin piti luennon saamelaiskokoelmista, jotka sijaitsevat Suomessa ja ympäri Eurooppaa oikeastaan, ja myöskin tästä niin kuin repatriaatiosta ja näiden esineiden palautuksen merkityksestä yhteisölle. Ja sitten
Nämä esineet oli todellakin siellä meillä esillä siellä auditoriossa, meidän auditoriossa, ja ne esiteltiin yleisölle. Ja meillähän oli tietenkin auditorio tupaten täynnä ihmisiä, ja kaikki oli tosi kiinnostuneita, ottivat kuvia, kyselivät kysymyksiä. Ja jo tuossa tilaisuudessa saatiin paljon uutta tietoa itse asiassa näistä esineistä, eli jo niistä malleista ihmiset pystyivät suorilta sanomaan, että tämä Paula-malli on vaikka jonkun tekemä, tai se on joltakin alueelta kotoisin. Ja tuossa kokoelman esittelytilaisuudessa toteutimme myöskin tämmöisen kyselyn tämän kokoelmasiirron merkityksestä. Ja tuossa näkyykin tuo kyselylomake, ei kovin selvästi varmaan sinne kauas asti, mutta kuitenkin. Ja 91% vastanneista piti tärkeänä tätä saamelaisesineiden palauttamista saamelaisalueelle. Ja tässä on muutama sitaatti tästä kyselystä, jotka kuvaa hyvin sitä merkitystä. Eli siellä vastattiin sitä, että se on osa meidän historiaa, nämä esineet on osa meidän historiaa ja saamelaisten kulttuuriperintöä. Ja myöskin, että nyt kun ne ovat siellä pohjoisessa, niitä on helpompi tutkia, niitä on helpompi päästä näkemään. Ja se tietotaito, mitä näistä esineistä on, se on myöskin pohjoisessa. Ja tätä kautta pystytään elvyttämään jo kadonneita käsityötaitoja esimerkiksi. Ja sitten taas nuoremmat sukupolvet saavat nähdä niin kuin omaa kulttuuriperintöään. No, tähän otin sitten lyhyesti tämän kokoelmasiirron merkityksiä, mitä me ollaan havaittu, mitä tämä kyselykin jo niin kuin antoi niitä merkityksiä meille. Mutta tietenkin se, että tämä esineistöhän täydensi upeasti meidän kokoelmiamme. Eli meillä ei ole näin vanhaa esineistöä juurikaan Siidassa. Meidän kokoelmia on alettu keräämään 60-luvulla, ja ne on pääasiassa tämmöistä sodan jälkeistä esineistöä. Eli sitä kautta tämä esineistö, joka on vanhempaa, 1900-luvun alkua vanhempaa, niin tämä upeasti täydentää meidän kokoelmaa. No sitten tietenkin se, että tällähän on suuri symbolinen merkitys saamelaiselle yhteisölle. Nämä esineet on palanneet kotiin yli 100 vuoden etelänmatkan jälkeen. Tämä on myöskin osoitus saamelaisen kulttuurin arvostuksesta. Ja sitten tätä kautta, tämän kokoelmasiirron kautta, me saadaan tietoa palautettua ja elvytettyä tietotaitoa. Ja tällä tietotaidon elvyttämisellähän on kiire, koska paljon tästä tietotaidosta on ikäihmisillä, ja sitä kautta meidän on kiire saada se tieto näihin esineisiin heiltä, kun se on vielä mahdollista. Sitten tietenkin se, että näiden esineiden palautus ja tämä kokoelmasiirto, se mahdollistaa näiden esineiden esittelyn ja tutkimuksen. Eli me voimme esitellä meidän näyttelyissä ja erilaisissa kokoelmaesittelytilaisuuksissa näitä esineitä yhteisölle. Ja yhteisö pääsee tutkimaan helpommin ainakin näitä esineitä nyt, kun ne sijaitsevat tuolla Inarissa. Ja me olemmekin keränneet tehdä jo tutkimusta näille esineille. Eli tämmöinen Paula-tutkimus toteutettiin viime syksyn aikana. Tässä kokoelmasiirrossa tuli useita pauloja, ja paulahan on se, millä saamelaiset ovat sitoneet kenkänsä, eli tämmöinen niin kuin nauha, jolla sidotaan kengät. Ja yksistä tällaisista Inarin mallisista pauloista sitten toteutettiin tämä tutkimus, joka tehtiin yhteistyössä Saamelaisalueen koulutuskeskuksen kanssa, josta sitten opiskelija Laura Aikio oli meillä harjoittelussa ja tutki tätä jo pois jäänyttä paulamallia, tätä paulojen valmistustekniikkaa, materiaaleja, joita niissä on käytetty, ja sitten myöskin ajoitusta. Ja hän sitten myöskin toteutti tämmöiset replikapaulat näistä pauloista museon kokoelmiin. Ja tässä alla on kuvia, eli tässä on ne alkuperäiset paulat. Sitten tämä toinen kuva on siitä tutkimuksesta oikeastaan. Eli saimme ajoituksen näille pauloille sen avulla, että tutkimme, onko niissä käytetty synteettistä väriainetta vai ei. Ja selvisi, että synteettistä väriainetta on käytetty, eli ne täytyy olla tehty
69 vuoden jälkeen, jolloin se synteettinen väriaine on tullut käyttöön. Mutta kuitenkin sitten 1905 on sitten se, milloin nämä on kerätty sieltä alueelta, eli se ajoittuu sille välille näiden paulojen teko ja käyttö. Ja tämä tutkimus toteutettiin yhteistyössä se, että Laura oli tutkimassa siellä Siidassa, mutta sitten saimme apua myöskin konservaattoreilta ja tämmöisten niin kuin Inarin alueen historiantuntijoilta ja käsityöläisiltä. Ja heidän avulla saatiin selvitettyä tätä mallia ja sitä tekniikkaa, millä nämä on valmistettu. Ja sitten selvisikin, että kyseessä on tämän Lauran suvun oma malli. Eli nämä paulat, saimme selvitettyä, että kuka on tällaisia pauloja tehnyt, ja hän oli sitten tämän Lauran sukulainen. Ja Laura tosiaan esitteli myöskin tätä tutkimusta sitten Siidassa tuossa vähän ennen joulua, jossa oli myöskin paljon ihmisiä kuuntelemassa ja kiinnostuneita olivat kuulemaan, että mistä nämä paulat on peräisin. Ja tosiaan tämä paulamallihan oli sellainen, joka oli jäänyt pois käytöstä, eli kukaan ei ollut nähnyt tämmöistä paulamallia enää pitkään aikaan. Eli tämä paulamalli nyt palautui sitten tämän kokoelmasiirron myötä niin 100 vuoden takaa takaisin käyttöön. Ja meillä on tarkoitus myöskin tutkia tätä kokoelmasiirron näitä esineitä lisää. Eli ainakin tarkoitus on selvittää sitä, että miltä alueelta tämä Enberg on kerännyt nämä esineet silloin 1905. Ja sitä pystytään tietenkin selvittämään kirjallisuuden perusteella, että jonkin verran on kirjallista tuotantoa siitä, että missä hän on kulkenut, ja sitä on tarkoitus nyt sitten selvittää enemmän. No, lopuksi haluan tähän sitten ottaa näitä positiivisia vaikutuksia, joita tällä kokoelmasiirrolla oli. Eli tietenkin se, että medianäkyvyys oli huimaa ja se lisäsi yleisön kiinnostusta meidän kokoelmatyöhön. Ja sitten myöskin lahjoitusten määrä on kasvanut tänä vuonna tämän medianäkyvyyden myötä. Eli yksityiset lahjoittajat on tuoneet meille nyt paljon esineitä. Sitten myöskin se, että vuorovaikutus yhteisön kanssa on aktivoitunut tämän kokoelmasiirron myötä. Yhteisö on ollut tosi kiinnostunut kokoelmatyöstä, näistä esineistä. On tullut paljon kyselyitä, paljon tämmöisiä yhteistyöpyyntöjä. Ja sitten myöskin, että me ollaan aloitettu uusia projekteja tämän kautta yhteisön kanssa. Ja ennen kaikkea tämä on mun mielestä hieno esimerkki tallennustyönjaon mukaisesta kokoelmasiirrosta. Ja toivon, että tämä kannustaa meitä kaikkia tarkastelemaan kokoelmiamme tallennusvastuumme näkökulmasta. Et sitä kautta mekin saimme nämä aarteet kokoelmiimme. Kiitos.